Elikkäs tervehdys vaan kaikille jälleen ja nyt taas jatketaan tämän Matsidan parissa. Ja viime jaksojen aikana on tästä purettu aika paljon, mutta tämä laturi on edelleen sellainen yksi osa täällä, jota ei ole saatu toimimaan. Ja mä sinne ne hiilet vaihdoin aiemmin ja se ei toiminut. Eli siellä on varmasti jännitteen säädin hajalla. Ja tosiaan sitten kun mä kattelin niitä hintoja, niin mä löysin tosiaan purkaamolta kunnostetun laturin, joka maksoi tosiaan ihan vaan muutamia euroja enemmän kuin sellainen jännitteen säädi, niin mä nyt sitten päädyin ostamaan tällaisen, että tämä on helpompi homma tonne vaihtaa, ja sitten mulla on vielä tuossa vanhassa laturissa varaosia, jos tähän tarvii jotakin, ja täällä on tosiaan kaikki laakerit kunnossa ja näin, että tää on aivan niinku, aivan ehjä laturi. Eli nyt olisi tosiaan tarkoitus vaihtaa tämä tonne, ja sitten myöhemmin tämän jakson aikana, kun tämä on saatu vaihdettua, niin sitten samalla saatetaan nämä alustahommat täältä päätökseen, eli pistetään tänne vakaajaa kiinni ja koiranluut eteen, niin sitten saadaan alustahommat ja laturin korjaus sitten niinku finaaliin. Okei, eli otan nyt tämän vanhan laturin täältä pois ja nyt sitten saisi saman tien takata tämän kiinni ja testata sitten sen jälkeen, että toimiiko nyt sitten lataus oikein. No niin, nyt on laturi paikoillaan siellä ja se olisi tosiaan nyt sitten totuuden hetki. Mä pistän tuohon bensakanisteri ja sitten akun paikoille ja sen jälkeen sitten kokeillaan, että joko nyt sitten on laturi meillä täysin ehjä. Joo, eli niin kuin näitte tuosta äskeisestä mittausvideosta, niin tämä laturi nyt sitten toimii täysin. Sille ei tarvi enää jatkossa tehdä yhtään mitään. Että latausjännite oli oikea, eikä se noussut liikaa, eikä se ollut myöskään liian alhainen, vaikka mä kokeilin sitä vähän se kuormittaa valoilla ja lämpärin pistin täysillä ja kaikkia sähkölaitteita, että se olisi kuormittunut, mutta se pysyi hyvänä. Eli tosiaan, nyt on sitten laturi korjattu, ja meillä ei nyt tämän jälkeen sitten enää mitään muita teknillisiä vikoja ainakaan laturiin tai lataukseen liittyen tarvitse tehdä. Mutta tosiaan, se tuli nyt loppujen lopuksi se vika korjattua sitten sillä, että otettiin kokonaan vaihtolaite tonne, että ne hiilien vaihtaminen ei tosiaan riittänyt ollenkaan siihen vanhaan laturiin. Okei, eli meinas jo melkein unohtua, mutta tosiaan nyt kun on saatu toi laturi tonne korjattua ja vaihdettua, niin nyt tosiaan vielä vaihdetaan tämän jakson aikana nämä. Nimittäin mä löysin nyt vihdoin tänne oikeankokoiset vakaajan puslat. Nää oli tosi työmaa näitä etsiskellä, mutta löysin tosiaan uudet tällaiset sitten. Ja nää on vielä Matsidan alkuperäisosat, mitä tänne nyt tulee. Että aika hieno säkä, että tällaiset nyt löytyy. Mutta tosiaan nyt olisi tänne tarkoitus lähteä kiinnittelemään vakaajaa. Ja siinä on tosiaan nyt ne puslat. Vakaaja on täällä. Ja sitten mulla on täällä vielä nämä uudet koiranluut nyt tänne, jotka pitäisi laittaa kiinni, että täältä löytyy sitten etupään koiranluut. Mutta eiköhän nyt lähdetä kiinnittelemään vakaajaa tonne noiden puslien kanssa ja sen jälkeen sitten pistetään koiranluita kiinni. Okei, eli osat on nyt saatu paikoille ja tosiaan tänne nyt tuli sitten laitettua nämä uudet koiranluut. Ne on siellä. Ja sitten tuolla on kallistuksen vakaajan puslat näkyy, että ne on siellä kiinni nyt molemmilla puolilla. Ja nyt on sitten tullut tosiaan aika sille, että nyt on kaikki alustahommat saatu tehtyä. Ja tosiaan niitä ei enempää sitten tarvitse tähän autoon ainakaan heti tehdä. Että jos katsastuksessa sitten huomautetaan vielä jostakin, niin sitten niitä pitää tehdä. Mutta tosiaan nyt sitten saa täältä listasta kokonaan viivata yli tuon vakaajan puslat. Ja nyt tosiaan meillä ei enää hirveän paljon tätä hommaa täältä löydy. Niin kuin näkyy, niin täällä on paikkojen tekoa, hitsausta ja kittausta. Ne menee kaikki samaan ja sisustaa sitten kasata myöhemmin ja ovilista korjata. Pääasiassa koritöitä ja tälleen. Mutta tosiaan nyt alkaa tämä Matsuda nyt teknillisesti olemaan kunnossa. Mutta niitä jatketaan sitten seuraavilla kerroilla. Ja se on sitten seuraavaan kertaan. Pistosaha.